niin, tääkin on rikki. Noni, arvaa kuka. Porssi tietysti. Erkönen. Porssi. Yes. All right. No problemo. No disturbing. Yes. Parviaisen tapaturma. Vakuutus unohtunut. Ja tehti moro. Nyt on todella right, mä otan kalkulaattorin. Yes. Vaipparit. Ja sitten lähti täältä näin. Työttömyysvakuutus numero 351061. Kerran skrilla, skrilla. Yes. Homma toimii. Yes. Hyvä. Yes.